ja päivää. Tullaan tähän hallille nyt kahtamaan vähän uusia juttuja, eli Pontiacin toista konetta. Eli meillä olisi täällä tämmönen, pitäis en tiedä alanko sen kummemmin aukomaan. Käydään vähän läpi tätä. Ketjut pitää ainakin olla uudet ja sen semmoista. Mutta tässä olisi aikaa tätä nyt laitella. Ja me otetaan nämä pinnapultit irti tästä, että pannaan sitten ihan pitkillä pulteilla joskus, jos siihen tulee se koppa päälle, niin on vähän helpompi sitä ottaa. Ja oli tuossa Pontiacilla on nyt ajettu se 40 kilometriä, niin ei mitään vikkaa toistaiseksi, että kun lämpiä kelit, niin päässään sitten kokeilemaan vähän lisää, että miten siinä käy ja mahdollisesti sitten vähän pitempääkin matkaa tuonne alaspäin. Mutta siitä tulee sitten kyllä jo eri viimiä, jos sinne asti lähetään, mutta olisi kuitenkin suunnitteilla semmoista. Sitten täällä meillä olisi tämmönenkin. Itse en ole ollut tää osallisena, mutta Aspeni olisi kuitenkin puhalleltu nyt nuo etulokasuojat. Päässään niitäkin sitten tässä jossain vaiheessa laittelemaan. Hornetti nyt ei tällä hetkellä ole mitään, että tämä kyllä menee tämmössä, jos ei halua siihen itse jotakin sitten alkaa väkästelemään. Mutta aletaanpa touhuamaan tätä tässä nyt seuraavaksi. Ja tämmönen on nyt tuo jakopää purettu tuolta ja pannaan tuonne varastoon. Hommataan jossain vaiheessa uusia. Todennäköisesti alkuperäinen, uskosi ainakin, oli sinkkitahnat täällä välissä. Ei ollut tiukka kyllä ottaa pois, että ei sen pulleen mitään. Lähdetään putsaamaan tuo lohko tuosta ja ei pitäisi olla sen erikoisempaa. Katsotaan, että aukaistaanko mistään konetta, mutta sen sitten aika näyttää. No niin, nyt meillä olisi otettu nuo pinnapultit tuosta irti. Vähän sen piti lämmäyttää vielä ja saadaan siinä samalla pyyhkässä tuo kierreosakin siitä sitten puhtaaksi, kun se sai kunnolla lämpimäksi. Lähdetään putsaamaan nyt ulkopuolelta kokonaan tämä lohko ja varmaan jossain vaiheessa sitten semmonenkin olisi ajatus, että öljypohja ja imusarja ainakin irti tuosta. Varmaan alakerta jos laakeroidaan uudestaan, niin semmonen olisi niin tällä hetkellä, että muuta ei tehtäisi tähän koneeseen sitten. Ja tiivisteet tietenkin pitää tilata sitten uudet, että ei lähdetä sillä lailla läpikäymään samalla lailla kuin eteellistä konetta. Että varmaan sillä mennään eteenpäin, katsotaan sitten, että missä vaiheessa siihen tilataan ne laakerit, mutta ainakin näillä näkymin nyt kesän mittaan sitten laitellaan niitä uusia hiluja tuohon koneeseen. Mutta semmoista ja tämmöstä. Siinähän se onkin kääntely ja puljaaminen, että saadaan tämä kone käyttöä läpi sillä lailla, kun tätä ei pureta sen kummemmin osiin, mutta siitäpä se lähtee liikenteeseen. Näkee samalla sitten ottaa tuon pelli irti, niin pääsee näkemään tuo nostajalaakson tuolla sitten. Luulisi, että ihan hyvässä kunnossa on, mutta päässään sekin sitten tässä
näkemään ihan lähiaikoina paremmin. No niin, nyt olisi imari nostettu ja ei ole sillä lailla, tietenkin tässä laakson päällä nyt on, mutta ei ole sillä lailla, pikkusen on noissa kanavissa, mutta ei mitään isompia, että imurilla nykkii pois, niin sitä myöten selvä. Lähdetään katsomaan tuota pellialta, mitä sieltä vielä päässään löytämään. Siinäpä meillä nyt on nostaja laakso. Ei mitään erikoista oo täällä, että tätä pientä mitä yleensäkin on ja mitä vähän pyöritellään ja katsoo tuota nokkaa vielä läpi. En usko, että siellä mitään on siinäkään. Kohti hyvän näköinen. Tämä pelti pitää kans. Tälle pitää tehdä jotakin, mutta putsaillaan nuo ja käydään vähän läpi nokkaa tuossa vielä ja pyöräytetään sitten tuo kone vielä jossain vaiheessa ympäri. Saatais tuo öljypohja vielä käytettyä tuosta pois, niin nähdään tuo alakerran kunto tästä koneesta. No niin, valutellaan loppuöljyt sieltä, niin pääsee pohja ottamaan pois. Ei nyt sillä lailla nokassa ei näkynyt mitään, en toki pois käytäkään, mutta ei näkynyt mitään, mistä pitäisi huolestua ja muutenkin on ihan kohti hyvän näköinen tämä laakso täällä ja tuo pelti sitten, tämä nostajalaakson pelti, niin nostama johonkin sen likuammaa saapi vähän sen tuoltakin sisältä puhistettua vielä. Semmoista. Katsotaan tuossa, että jos tilaisi tiivistesarjan kokonaan tähän koneeseen, eli siinä tulisi kaikki tiivisteet sitten, jos sattuu tarvimaan jossain vaiheessa siinä edes vähän varallekin ja pääsee näkemään, kun käytetään tuo öljypohja irti, että missä kunnossa meillä on siinä sitten ne laakerit siellä alakerrassa. Että pitääkö meillä tilata vielä laakerit uudet tuohon alakertaan vai mitä me tehdään, mutta senpä aika näyttää. Muuten en ala tuolle koneelle tekemään mitään, että se saapi mennä tuomossaan tuo homma tuossa. Että mahdollinen laakerointi ja se on sillä hyvä, kuitenkin toimiva kone, niin ei aleta sen kummemmin tuolle tekemään mitään. Pidetään vain siinä kunnossa, että välillä sitä käydä pyöräyttää, niin onpahan sitten täysin valmis vehe, jossa pitää joskus vaihtaa tuo moottorin paikkaa sitten tuohon Pontiackiin, niin saapi viikonlopun aikana siihen koneen vaihdettua. Mutta semmoista. Lähdetään katsomaan sitä öljypohjahommaa tuossa seuraavaksi. No niin, siellä on öljypohja nyt otettu. Tuommoista perinteistä on tuossa, että ei mitään metallisekaista kuitenkaan, niin kuin en oottanutkaan. Ja otetaan tuo kollektori tuosta vielä pois, tuo pelti, ja katellaan vähän. Tämä on pikkusen erilainen tämä 6-8, tuo 7-5. Perusrakenteeltaan muuten sama, mutta semmosia pieniä eroja on havaittavissa tässä. Mutta ei ainakaan vielä
silmää ota mikään semmonen, mistä pitäisi huolestua, että jossain vaiheessa, en tiedä onko nyt ajankohtainen, mutta kuitenkin tässä samalla käydään nuo laakerit läpi tuosta alakerrasta. Muutapa tässä ei nyt varmaan tähän kertaan sitten tuu, että jos ei löydy mitään erikoista tuolta, niin mutta katsotaanpa miten siinä käy siinä hommassa, kun otetaan tuo pelti vielä tuosta pois. Ja tosiaan vielä semmonen, se kanahka, niin se oli sitä sinkkiainetta, sitä paksua mänkkiä, eli vahvistaa se minun teoriaa, että tähän koneeseen ei ole todennäköisesti koskaan tehty mitään. Niin kuin muutenkin on tullut vastaan tuota tahnaa aika paljon. Että melko varmasti voisin väittää, että nyt on ihan koskematon kone kysseessä. Jes. Joo, nykäsen mä vielä tuo öljypohjan tuolla Hemppelin maalilla. Mikäs tämä oli? Brilliant Gloss Hemppeli. Musta kiiltävä pannaan tuohon ja varmaan tuolta sitten vielä imusarjaa vetää vähän eri väriä ja semmoista. Ajatuksena olisi kuitenkin saada semmonen perussiisti tuosta koneesta. Eli rasvat pois ja semmoista niin. Se on vähän mukavampi sitten asennellakin paikalle joskus, jos tulee tarve että ja helpompi sitten tietenkin, jos rupeaa jostain kohtaa sitten käytön aikana vuotamaan, niin helpomminhan sen näkee sitten, kun se on puhistettu, että mistä se vuottaa. Ei tarvitse tuolta törkyläjän alta ruveta sitten tutkimaan, että mistä se voisi vuottaa. Mutta semmoista. Joo, semmoista. Tilata ne laakerit ja tiivistesarja, niin onpahan sitten, vaikka ei tarviskaan, niin kaiken varalta sitten kuitenkin uudet tähän systeemiin, kun ei koskaan tiedä jos sattuu tarvimaan. Minä tässä jossain vaiheessa sitten tosiaan otan tuon alakerran ja katon nuo laakerit tuolta, että mitä sieltä löytyy. Mutta tässä vaiheessa ei vielä löytynyt semmosia, että mistä pitäisi olla huolissaan. Niin kuin minä kyllä vähän arvelinkin, että se tulee olemaan semmonen tuo kone, että ei siinä ole mitään, kun se on ajosta vain otettu pois tuo kone. Että ei sen puoleen kyllä mitään että katsellaan sitten, jos joskus sitten ottaa ne laakerit tuossa varmaan kesän päälle viimeistään, niin katsotaan, että missä kunnossa ne on ne laakerit ja semmoista, mutta lähdetään tässä taas eri projektien pariin sitten seuraavaksi tässä lähiviikkoina. Niin katsotaan miten se löydetään tuolta, löydetäänkö mitään. Kyllähän me jotain tietenkin löydetään, mutta aikapa näyttää sen hommaan. Ei muuta kuin